Morjesta pöytää. Tänään vähän ulkoillaan, jumppaillaan ja kuvaillaan. Täällä vaan tyylikästä vanhaa muuria. Ja täällä mä kävin yhden sortin tekemässä tuossa, olisiko ollut viime viikolla. Käydään katsomassa, että mitä kaikkea jännää täältä löytyy. Ainakin aika äärettömän lahoja varastorakennuksia. No niin, siinä on jo kattokin saanut vähän ajan patinaa. Sammal katto, mutta ei varmaan ihan ole tarkoituksen mukaisesti ainakaan tehty. Jaha. Täällähän on hieno vasara. Ja naula. Joo. Vanhaa patteria ja peliä ja vehjettä. Tässäpä ei juuri mitään erikoisuuksia ole. Jatkamme seuraavaan osoitteeseen tästä, joka on tässä lähellä. Joo. Aikamoinen koppi. Kyllä. Ja taas. Taas keskellä metsä. Aha. Täältä metsän siimeksestä näkyy ainakin 2 kappaletta talon kattoja. Siellä. Ja tuolla. Joo. No joo, tästä jatkuu. Koitetaan olla kaatumatta. Pirun liukasta täällä. Joka puolella. Kokeillaan hyökkää tästä sisään. Oho, täällä on ihan oikeasti liukasta. No niin. Mitäs täällä on? Joo. Rappuset siitä. Kestääköhän ne tällaista keijukaista? Jos ei kestä, niin ne haju. Aha. Niin joo. Tää menee tonne toiselle tasolle. Kyllä. Mulla on tällaiset kuvauspaikat täällä Suomen maassa ja ystäväni Teemu Lonely -kanavan pitäjä, niin se on tuolla Italiassa. Sillä on todella tyylikkäitä mestoja siellä. On kyllä hienot lasten rattaat. Siinä olisi hiiliä, pääsisi grillailemaan. Raudatus. Kato, ei ollut raudatusrautoja. Kierteet niissä kaikissa. Joo. Siihen voi mennä nurkkaan murjottaa. Tyylikäs vanha ovi. Joudutaankohan mennä Joudutaan. Tosta ei pääse. Uh-huh. Jatkuu. Edelleen näitä mystisiä rautoja. Tyylikäs tulipesä. Siellä on ollut horminpoisto. Se on iso. Olisiko se tehty johonkin rekavanteeseen, kuorma-autovanteeseen? En tiedä. Vähän on mennyt lattia halki. Voi sanoa, että on pohjaeläin. Tuotakaan en lähde rynnäämään.
Nämä tynnyrit ei ole ihan eilispäivän tynnyreitä. Aika härskeä. Pakko myöntää. Joo. Siinä on ollut joku aukko, mikä on muurattu umpeen. Joo, Teemu Setä, se on laittanut Kimille hienoja kuvia sieltä Italiasta. Siellä on vaikka mitä hylättyä kauppakeskusta ja sun muuta. Käykää ihmeessä tsekkaamassa Teemun kanava Lonely Ubareksi. Siellä on siistejä juttuja. Mennään katsoa toi toinen talo, josta et pääsee jotenkin fiksusti ulos. Siinä se tulipesän piippu on, mikä oli tuolla kulmassa alhaalla. Ja tää on niinku se yläkerta pihan puolelta, mistä tuli äsken ne rappuset ylös tuolta kulmasta. Ei nyt ihan maan tasossa, mutta tommonen reilu metri palttiaralla. Ja sitten katsotaan, että mitäs täällä on. Tosi liukasta. Liukasta on. Oho! Täällähän on tavaraa. Enemmän ja vähemmän. Mitä noissa lavoissa? Siinä on jonkun peltoset jäänyt siihen. Rätkän vanha. Tai mopon vanne. Aika makeita alumiinisäiliöitä. Tikkurila. Saankohan mä zoomattua nyt jo otsalamppua völjyssä. Siinä lukis Tikkurila ja Lahden lasitehdas, Vesijärvi. Noi laatikot tai lavat. Ei perkules, nehän on ikkunoita täynnä näköjään. Edelleen. Joo. Niin justiinsa. Kyllä. Tuoltakin menee portaat yläkertaan. Täällä on rojua. Rojua. Vanha kannu siinä. Mä luulen, että tuolla ylhäällä ei oo mitään. Tää on vähän sillä lailla. Täällä on aika teräviä juttuja. Enemmän ja vähemmän. Härski paikka. No. Kurkataan nyt tänne. Ehkä nää kestää. Sielläkin on vaikka ja mitä. Kaiken maailman juttuja. Onks täällä joku puuvarasto? Oh! Kyllä. Kertokaas kommentteihin, mikä tää on? Onks tää joku kyntökone? Vai mikä tää on? Oi, täällähän on lisää näitä. On muuten iäkkäitä masinoita. Ja lisää. Siinähän on satula. Joo. Hienoja vehkeitä. Nehän pitäisi olla museossa eikä täällä liiterissä. Täällä on polttopuita. Ynnä muuta. Vanhoja koreja ja autorenkaita ja ynnä muut. Kyllä. Nää on hienoja vehkeitä. Väittäisin, että nää on kyntökoneita. Ei mitään. Palataan seuraavan videon parissa ja pistähän kanava tilaukseen. Uutta tavaraa pyrin tekemään, miten kiireeltäni kerkii.
Se on moro!